Joulumarkkinat. Osta tavaraa. Tervetuloa hyvät naiset ja herrat Muotoilu-instituutin joulumarkkinoille tuhlaamaan sydämeni kyllyydestä rahaa. Osta tavaraa. Tavaraa. Osta tavaraa. Tavaraa. Osta kaikkea. Ei lähtee halvalla. Ei on edullista. Ei tää voi olla näin halpaa. Mikä kolmanteen kerroksen siellä jatkuu bileet sieltä löydätte. Paljon lisää ostettavaa tavaraa. Kolmanteen ei haittaa vaikkei olis enää varakaan. Hissilläkin pääsee kolmoseen.